Half, yeah. How, of those of you that have heard about the power, how many of you feel you understand it? Te, jotka olette kuullut tästä voimasta puhuttavan, niin kuinka moni teistä ymmärtää, mitä sillä tarkoitetaan? Nostakaa reippaasti käsi ylös. Not too many, no, maybe 10, 15. Those of you that weren't too sure about the power, even though you've heard it. Ne teistä, jotka olette kuulleet aiemmin voimasta, mutta ette välttämättä ole olleet oikein varmoja, mitä sillä tarkoitetaan. Would you say this explanation helps you understand a bit more? Niin onko tästä selityksestä ollut teille jotain apua? Ymmärrättekö paremmin? This is Finland. You're allowed to reply. Saa vastata. Okay, this is good. Se on hyvä. It really helps your mediumship take a nice step forward when you start to understand these aspects. Se auttaa edistämään teidän mediaalista työskentelyänne todella, kun ymmärrätte tämän. En voi korostaa liikaa sitä, miten suuri merkitys on sillä, että ymmärrätte mielen ja tämän voiman merkityksen. A lot of people in mediumship ask, can you help me be more confident? Moni kurssilleni tullut on sanonut minulle, että voitko auttaa minua olemaan itse varmempi tässä mediaalisessa työskentelyssä. How many of you would like that? Kuinka moni teistä pitäisi tällaisesta ajatuksesta? Kyllä, varmaan kaikki. Then I suggest you start by being good to yourself. Olkaa lempeitä itsellenne ihan ensimmäiseksi. Try what I said earlier about paying attention to your own thoughts. Tehkää se, mitä aiemmin sanoin, eli kuunnelkaa omia ajatuksianne. Because part of gaining confidence in what you do has to do with the way you think. Itseluottamus alkaa kasvaa siitä, kun te kiinnitätte huomiota siihen, että miten te itsellenne puhutte. I'm going to tell you a little story. Minäpä kerron teille pienen kertomus. When I started my mediumistic journey, kun aloitin mediaalisen matkani, I was going to many workshops and circles, kävin kaiken maailman työpajoissa ja piireissä. Ja koetin ymmärtää, mitä eri termit merkitsivät. And every time we would have to do group work, ja aina kun oli ryhmätyöskentelyn aika, or somebody was picked to come and stand in front, tai joku valittiin sieltä lavatyöskentelyyn, I would go, not me. Niin mä ajattelin, että ei voi, ei älä vaan mua valkkaa. Anybody relate to that? Onks joku kokenut tämmöstä? Eli minkälaisen viestin mä silloin itselleni siinä oikein annoin ja henkimaailma? Don't pick me. Don't pick me. Älä vaan minua käytä. Älä vaan minua auta. After a little while, I started to realize there was no escape. Vähän näin kuluttua mä tajusin, että pakotietä ei ole. Tuntui siltä, että mitä enemmän mä kieltäydyn ja ajattelen, että ei. The more I got picked. Niin sitä enemmän mua vaan puskettiin sitä kohti, että nyt töihin. And I started to pay attention to what I was saying to myself. Ja aloin silloin kuunnella itseäni, millä lailla itselleni puhuin. Why do I always get picked? Miksi minut aina valitaan? I don't want to do this. En halua tehdä tätä. Oh my God, I'm going to have a heart attack. Voi ei, mä saan sydämen. And my body language was like that. Ja kehon kieleni oli tällainen, alaspäin suuntautunut. And then the adrenal glands would go. Ja sitten adrenaliini pääsi liikkeelle. And I would be. Ja minähän puuskutin. And I thought, I'm going to die on the spot. Ja mä ajattelin, että mä kuolen tähän paikkaan.
And then I would be saying in my mind, I'm too nervous, I'm so nervous, I can't do this. Sitten mä hoin itselleni, että ei tästä tule mitään, että mä oon niin hermona, että ei tästä tule yhtään mitään. Kun mä aloin kiinnittää tähän huomiota, I started to experiment. Niin aloin kokeilla, tehdä kokeita. And I thought, I'm going to say yes. Ja mä ajattelin, että ei kun nyt mä muutan asennoitumistani ja sanon yes. In my mind. Ihan vaan mielessäni. Not out loud. Ei tarvi huutaa ääneen. And when I walk up, I'm going to walk tall. Ja sitten kun mä kävelen sinne lavalle, niin kävelen selkä suorana. First it was like this. Ensin kävelin näin. But at least I was upright. Mutta olin sentään selkä suorana. And in my mind I would say, okay spirit world, I'm gonna do my best. Ja mielessäni sanoin, että okei henkimaailma, minä teen parhaani. Which was a lot better than saying, oh my god, I can't. Ja olihan se nyt ihan toista kuin se, että olisi sanonut, että voi herranjestas, se ei tästä mitään tule, en kykene tähän. And when I said, okay, spirit world, I will do my best. Kun mä sanoin, että no niin, henkimaailma, teen parhaani. I started getting things that shocked me. Niin aloin saada sellaista tietoa, josta itse järkytyin. And then afterwards, I would say, oh my goodness. Ja jälkeenpäin sanoinkin sitten, että hyvänen aika. Miten toi tapahtui? I don't believe it. Tämä ei voi olla totta. So then I had to be, oh, good. Ja sit mun täytyy muuttaa asennettani ja ajatella, että hyvinhän se meni. Because it's very easy as mediums to go, I didn't get everything right. Koska medio on hirveän helppo ruveta syyttelemään itseä ja ajatella, että ei mennyt kaikki yksityiskohdat ihan nappiin. Ja sitten kun mä odotin junaa rautatieasemalla, I would think about what happened in class. Niin mä ajattelin, mitä siellä tunnilla oli tapahtunut. And I would review what happened. Ja kertasin mielessäni kaikkea. And this is a good thing to do, contemplate. Ja näin kannattaakin tehdä, kerrota mielessään tapahtunutta ja puntaroida. Ei repiä kappaleiksi kaikkea. Just be objective. Tarkastella objektiivisesti. And if I started to say to myself that wasn't good enough. Jos sanon itselleni, että ei mennyt ihan nappiin. Because there's always something that you think, I got that and I didn't say it. Koska aina käy sillä tavalla, että jotain ei tullut sanoneeksi ääneen, vaikka olisi sen aistinutkin. Who's had that experience? Kuka on kokenut tämän? Ei se haittaa aina sellaista, mutta kunhan otat opiksesi. That's the important thing. Se on tärkeää. Because the next time you will get it. Koska seuraavalla kerralla sanot sä sitten ääneen, etkä vaieta sitä mieleesi pyörimään. Whereas if you say, oh, I didn't get that right, I'm not good enough. Kun taas sitten, jos joku on mennyt vikaa ja sanot itsellesi, että voi ei se meni mönkään, then en osaa. You go back to square one. Niin silloin ollaan taas takaisin lähtöruudussa. Ja purat kaiken hyvän sen onnistumisen, mikä juuri on koettu. Think about this. Miettikääpä tätä. The spirit world of learning with you. Henkimaailma opettelee teidän laillanne, teidän kanssa. We always think about the spirit world as being better than us. Kuvittelemme aina, että henkimaailma on jotenkin parempi kuin me. And yes, there are probably things that they have knowledge of, we don't. Ja kyllä, siellä varmasti on jotain asioita, joista me emme ole tietoisia. And the spirit world is an intelligence. Ja olemme tekemisissä intelligenssin kanssa. When we work with the spirit world, kun työskentelemme henkimaailman kanssa, we want to be the best that we can be. Haluamme tehdä parhaamme. Ja he oppivat myös työskentelemään meidän kanssamme. He opettelivat kommunikoimaan medioiden välityksellä. Ja meidän henkioppaamme, auttajamme,
they're learning how to get the best out of us. Opettelevat tekemään parhaansa meidän medioiden kanssa. So when we are negative towards ourselves and our mediumship, jos suhtaudumme kielteisesti, olemme negatiivisia itseämme ja mediumismiamme kohtaan, it makes things twice as hard for them. Niin se vaikeuttaa tilannetta heillekin. So imagine their job. Kuvitelkaa, millainen duuni heillä on. Not just to get through our mind, paitsi, että heidän pitää päästä meidän mieleen välittämään asioita. And to bring their energy into our energy, ja sulauttamaan energiansa meidän energioihimme. But they've got to get through all of our negative thoughts. Niin heidän pitää vielä päästä kaikkien näiden negatiivisten ajatustemme lävitse. So we're in for a lot of work when we get to the spirit world, I think. Eli kyllä siellä meillä töitä piisaa sitten, kun mennään tuonne verhontaan henkimaailmaan. Unless we start to change the way that we think towards ourselves here. Jolle me muuta nyt jo täällä elämässä ajattelutapaamme itsestämme. Many mediums that are on this journey have not had an easy life path. Monilla medioilla on ollut hankalaa. Ja se voi tietysti lisätä tätä ikään kuin epävarmuutta työskentelyssä. Monilla meistä on ollut paljon haasteita tässä elämässä. And sometimes that left brain latches onto those challenges we've had in life. Ja joskus se vasen aivopuolisko alkaa siellä luennoida ja kerrota näitä haasteita. If we're learning and growing and we are here, which we are. Jos opimme ja kasvamme tässä koko ajan täällä eläessämme. Then the sooner that we move into empowering ourselves. Niin pääsemme tämmöiseen voimaannuttavaan tilaan, voimaannutamme itseämme. Koemme, että kyllä, olen edelleen tässä. Olen kiitollinen ja pidän itseäni onnekkaana siitä, että henkimaailma työskentelee kanssani ja kauttani. Eikö se ole aivan ällistyttävää? Eikö se ole uskomatonta? Vain kourallinen ihmisiä on koko maailmassa, joilla on tämä kyky. Kun ajattelette, miten paljon maailmassa on ihmisiä, niin teitä on vain kourallinen. Helpottakaa elämää omalta osaltanne ja henkimaailman osalta. Koska teidän sielukehollanne on mahdollisuus laajata ja tutkia koko maailmankaikkeutta. Olette varmaan kuulleet sanonnan, että älä piilota kynttilääsi vakan alle. It's time to stop hiding. Ei ole enää syytä piileskellä. You're allowed to shine. Te saatte loistaa. Teillä on paikkanne ja tarkoituksenne tässä maailmassa. Some people talk about mediumship as a gift. Jotkut puhuvat mediumismista lahjana. It's not a gift. Mediona oleminen ei ole lahja. It's an ability. Se on kyky, taito. And as with all abilities, we have to put the effort in. Ja aivan niin kuin kaikista taidoista puhuttaessa, sitä pitää kerätä, harjoitella. Yleensä elämässä tulee tällainen piste, jossa ei voi enää olla huomioimatta näitä kykyjä. And it's sometimes very sad, some stories of people's life journey. Joskus kuulee hyvin murheellisia tarinoita ihmisten matkasta, elämän matkasta. Your soul is indestructible.
mutta sielu on tuhoutumaton. Indestructible. Se on tuhoutumaton. Nothing can take it away. Mikään ei voi viedä sitä teiltä. No one can take it away. Kukaan ei voi viedä sitä teiltä. Se on voima, se on elinvoima teissä. Ja kun sallitte sen valon ja voiman kasvaa sisällänne, kun tunnistatte ja tunnustatte sen, että teillä on tuo kyky, kun omistatte sen oman voimanne, voitte palvella henkimaailmaa mitä suurimmassa määrin. Miksi haluaisit kätkeä kynttiläsi vakan alle? Miksi? Sinä olet uskomaton. Kaikki te olette. Uskotko siihen? Hyvä. Pitäisi uskoa. Ottakaa voima omaan käyttöön. Kyse ei ole egosta. Kyse on siitä, että suostut olemaan paras mahdollinen versio omasta itsestäsi. Ja osa sitä on se, että olet media. Olet se erikoinen välikappale tämän ja seuraavan maailman välillä. Eikö se ole uskomatonta? Yes. Pitää harjoitella, opetella sanomaan, että on, kyllä, juu. So remember my little story about saying yes. Muistakaa tämä pieni tarina, niin siitä, kuinka minäkin sanon itselleni yes mielessäni. Every time that you go to work with someone, say yes, I can do this. Aina kun pääset työskentelemään jonkun kanssa mediaalisesti, niin sanon mielessäsi yes, minä pystyn tähän. They don't hear it. Ei kukaan muu sitä kuule. But you do. Mutta sinä kuulet. The spirit world does. Henkimaailma kuulee sen. And the spirit world are going to think, I want to work. Ja henkimaailmasta ajatellaan, että vau, onko mä haluan työskennellä. Because they're ready. Koska hän on valmis. They want to work with hän haluaa työskennellä kanssamme. So they will come in quickly. Eli silloin se auraan tullaan hyvin nopeasti. And as soon as you sense the spirit world, acknowledge that. Ja heti kun tunnistat sieltä jonkun tulevan, niin ilmoita se. Because I can already feel in the room that some of you sit there waiting. Mä huomaan, aistin sen, että täällä huoneessa oli joistakin jotkut jo odottaa, että okei, no nyt mä alan tässä jo jonkun aistia. Ja sit tulee vaan sen aivopuolisko ja sanoo, että no jaa, liekkö tuo ihan tottakaan. Kuka ymmärtää tämän? Jos ymmärrät tämän jo, mistä puhun. Niin ottakaa tämä käytäntöön. Ja ehkä tämän viikonlopun jälkeen tapaamme. And you can tell me it worked. Te voitte sanoa minulle, että jes, se toimi. Will you do that? Teettekö sen? Yes. Toivottavasti. Good. Hyvä. Good. Any questions at the moment? Onko tällä hetkellä mitään kysyttävää mielessä? Ei tarvitse ujostella. I don't know.
that's already in your thinking. Maybe. No niin, ja siellä on se vasen aivopuolisko nyt näköjään toiminnassa. I think what's important here is the spirit world is very subtle. Henkimaailma työskentelee hyvin hienovaraisesti. Se on tärkeää ymmärtää. Especially if we haven't built up the power. Varsinkin jollei sitä voimaa ole rakentanut. Especially if we aren't extending that energy out into our auric field. Varsinkin jos ei sitä energiaa ole auraansa laajentanut. I know for me myself when I was beginning. Tiedän itsestäni silloin kun aloittelin. Niin mä odotin, että se on tosi voimakas fyysinen tunne, kun se energia lähtee laajenemaan. Mä odotin, että tunnen käden tässä olkapäälläni. Minä kerron vielä jotain. Asuin yksin Australiassa asuessani. Ja tein myöhäisiä iltayövuoroja. Ja tulin 4 aamulla hyvin väsyneenä kotiin. And the very first time I heard the screen door handle, the door opened back. Ja sitten kuulin, kuinka tuo liukuovi avautui ja sitten sulkeutui pamahtain. Hätkähdin. I was frozen. Olin todella peloissa. And then I could feel the floorboards move. Ja sitten mä tunsin, kuinka lattialankut liikahteli. Kuulin askelia, mutta siellä ei ollut ketään. Ja sitten sama tapahtui aina, kun mä olin valveilla yöllä. En tiedä miksi tiesin, mutta minä tiesin, että se oli vanhempi herrasmies. Unohdin sanoa, että kun tämä tapahtui ensimmäisen kerran, mä kävin tsekkaamassa, että ovi oli lukittu. Olihan se. So the spirit world was trying to get my attention. Eli henkimaailmasta haluttiin minun huomioni herättää. What did I do? Ja mitäs minä tein? En mitään. And then I would sense this gentleman come through the house. Ja sitten aistin tuon herran siellä talossa. Ja sanoin, että mä teemme mielessäni. Menin Englantiin opiskelemaan. Ja 5 vuotta jatkuneen koulutuksen aikana. 5 vuotta. Kieltäydyin kutsumasta itseäni mediuksi. Mitä siis viestitin itselleni ja henkimaailmalle? En edes uskonut, että olen medium. Vaikka minä olen kokenut kaiken näköistä. Näin voimakas se looginen mieli on. Jos minä voin kehittyä siinä, etten enää ole yhtä negatiivinen kuin ennen, niin kyllä tekin pystytte. Easy. Helppoa. Okay. So, any questions? Yes. Have you ever met any bad spirits? Do you have any experiences of those? Or would you like to tell us something about that sort of thing? Okay. Kysytään pahoista hengistä, eli onko Penny koskaan kohdannut pahoja henkiä? Personally, when I was first starting out, back in Australia really. Silloin kun asuin vielä Australiassa ja aloittelin tällä tiellä. Before I was developing and even knew I was a medium. Ennen kuin siis tiesin, että olen medium. Saatoin toisinaan herätä keskellä yötä. And I would feel like somebody was in the room. Ja minusta tuntui, että joku on huoneessa. And I'd be frozen. Ja jähmätyin aloilleni. And then my mind would say something bad.
Ja silloin mieleni keksi, että se oli jotain pahaa. So I believe sometimes it's not a negative spirit. Uskon siis, että se ei välttämättä ole mikään negatiivinen henki. It's our reaction to something we don't understand. Vaan oma reaktiomme johonkin, mitä emme ymmärrä. Particularly when I didn't even acknowledge I was a medium. Varsinkin kun minä edes tiennyt tai hyväksynyt sitä, että olin medio. En katso kauhuelokuvia. Because my mind will make whatever's about to happen the worst thing I can see. Koska mieleni aina kuvittelee sen kaikista kauheimman kuviteltavissa olevan. So it scares me too much. Se on minusta liian pelottavaa. And the spirit world works through our mind. Ja henkimaailma työskentelee mielen välityksellä. They work through your perception. He työskentelevät sen teidän havaintonne pohjalta. And that's what horror movies do. Ja sitähän ne kauhuleffatkin on. They make everything go quiet and dark. No, kaikki on hyvin pimeää ja hiljaista. And they play on the viewer's perception. Ja silloin se, siihen havaintoon nojataan, katsojan havaintoon. They create that space where your mind. Luodaan sellainen tyhjä tila, jonka katsojan mieli täyttää. If you were to watch a horror movie without the sound, jos katsot kauhuelokuvaa ilman ääntä, se ei luultavasti ole niin paha. It would look really silly. Näyttäisi jopa typerältä. So with the spirit world, if we don't fully understand things, mutta kun puhutaan henkimaailmasta, niin jollei täysin ymmärrä jotain, niin mieli voi silloin täyttää näitä tyhjiä kohtia jollain, mikä ei välttämättä ole totta. I do feel that sometimes there can be mischievous spirits. Olen toisinaan kohdannut ilkikurisia henkiä, that might want to play, jotka ovat tällaisia leikkisiä. But the way I understand the spirit world is that they. Mutta olen ymmärtänyt, että ne eivät voi meitä vahingoittaa. On olemassa fysikaalisia ja henkisiä lakeja. So no. Siis ei ole mahdollista. I hope that makes sense. Toivottavasti ymmärsit tämän. Yes, that's what I think. Haluaako joku muu vielä kysyä? It's very warm. You're all sleepy. Nukutteko te kaikki? Täällä on aika lämmin. I'm just checking. Kunhan tarkistaa, että kuorsataanko se. When we look at the mind in combination with the power, kun tarkastellaan nyt mieltä ja voimaa, it is a very. Ja tämä on hyvin väkevä yhdistelmä. And it will help your confidence. Ja se auttaa itseluottamuksen saamiseksi. No teacher can give you confidence. Yksikään opettaja ei voi antaa teille itseluottamusta. It has to come from you. Sen täytyy tulla teiltä itseltänne. It has to come from within you. Sen täytyy herätä teissä itsessänne. It's not a belief. Se ei ole usko, uskomus. Se on tieto. If you know you have the spirit world with you, jos tiedät, että teet töitä henkimaailman kanssa, then there is no doubt. Ei ole epäilystä. If you believe you have the spirit world with you, jos uskot tekeväsi työtä henkimaailman kanssa, then you have doubt. Silloin epäilet. Kun tietoisuutesi on oikealla tasolla ja fysikaalinen energiasi on oikealla tasolla, voit siirtyä tähän voimaan helpommin.
jos olet ruumiillisesti uuvuksissa, or you've been unwell, tai et ole ollut hyvin voipa, and you're still healing, ja olet toipilas, you will find that your physical energy is not strong enough. Niin huomaat, että fyysinen energiasi ei ole riittävän vahva. Ja voi olla vaikeampi päästä tähän voimaan käsiksi. Sometimes when you're mentally tired, you might find that you're aware of the spirit world more. Joskus kun olet mentaalisesti uuvuksissa, niin saatat huomata, että yhteys henkimaailmaan on tavallista helpompi. This isn't a healthy thing to do regularly. It isn't. Isn't. Se ei ole terveellistä tehdä säännöllisesti. The reason why you're aware of the spirit world when you're tired. Olet tietoisempi henkimaailman läsnäolosta väsyneenä. Particularly mentally tired. Siis varsinkin silloin kun olet henkisesti väsynyt. Is because your left brain has had enough. Sen vuoksi, että vasen aivopuolisko on saanut tarpeekseen. Sen mitta on täysin. Has said, that's it, come home. Se on sanonut itsensä irti. We need sleep. Tarvitaan unta. For mental and physical rest. Mentaalista ja fyysistä lepoa. And we need food. Tarvitaan ruokaa, fyysinen keho vaatii sapuskaa. But we also need these vital forces. Tarvitaan myös näitä vitaalivoimia. And we need all of these aspects of ourselves to be in relatively good condition. Jotta ollaan kaikin tavoin riittävän hyväkuntoisia. Our car doesn't run. Auto ei pelaa, jos ei siinä ole gasoliinia. Tai jos se on ollut vaikka kolarissa ja akseli on katkennut. Eli se fyysinen ja henki siinäkin toteutuu tavallaan. Ihan sama pätee meihin. Within our physical being